Nopeat vinkit, miten saat oikeasti sokeroinnin tapahtuu helposti tällä sokerointilasta 2.0. Sä otat sen sokerin tohon aika kärkeen, sä slaidaat sen ihoon. Eli sä koitat painaa sen kaiken massan painosanalla rauhassa. Noin, sä näet, että se klimppi on ihossa. Sä laitat tämän lastan poikittain sen alle ja sä lähet taas painosanalla todella rauhallisesti levittää ylöspäin niin, että on koko ajan sun ihoon poikittain. Ihan myötäisesti myös nostat, eli ei tonne teihin päin, vaan ylöspäin. Sä levität tämmösen pitkän kaistalen, sä voit tehdä tosi paljon pidemmänkin, mutta aloita vähän tämmöisistä lyhkäisemmistä. Levität tää 3-5 kertaa ja sen jälkeen kun sä oot sen viimeisen kerran tullut tänne ihan ylös, niin nyt me puolet tästä lastan leveydestä laitetaan tämän sokerimassan päälle ja puolet tänne, missä meillä ei ole sokerimassa. Painetaan tohon, lasketaan taas 5, Y, K, K, ne, 5 ja sitten me käännetään niin, että tää kääntyy, huomasitte, 180. Eli se on tärkeä. Puolet sokerin päälle, puolet tohon ihoon, missä ei ole sokeria, lasku 5 ja napakka kääntö. Eli ei ole tarkoitus vetää tuon koko rimpsu, vaan edetä tämmöisillä oikeastaan pikkasen vaan lastaa isommilla repäsyillä. Ja näin ihan loppuun asti. Ja kun me ollaan saatu se sieltä, me tehdään toi ihan sama uusiksi. Nyt jos sulla on vähän molemmilla puolilla sitä sokeria, ei haittaa, me slaidataan ne molemmat puolet tonne ihoon. Kaas näin. Malttia. Sä huomaat, että mä en tee tätä kauhean nopeasti. Ja taas täältä alapuolelta rauhallisesti lähdetään levittämään. Näin helppoa se on. Eli sä toistat ton lastalla vaan ihan niin jokaisen kaistaleen täysin samalla tavalla, etkä nopeuta tahtia. Voimaa tässä ei tarvita. Ja kunnon ote aina tästä lastasta, niin että tähän sä saat pikkasen sitä potkua.